No niin, huomenna. Sonic the Hedgehog 4, episode 1. Eilen pattiin Sonic Mania yhdeltä istumaltaan lävitte. Ihan perusseteillä ei kerätty kyllä mitään jutskia sun muuta. Vitrini, joo. Moro vaan. Sonic Mania jälkeen, Sonic 4. Tää tuli eilen puheeksi. Puheeksi oli yhdessä kohtaa. Ja mä oon tietoinen, että tää ei oo hirveen suosittu peli. Erittäin haukuttu peli eilenkin. Lytättiin tyyliin, mä oon huonommaksi peliksi, mitä se ei vaan voi olla. Mutta niinku... En mä tiedä, mä pelasin tää aikoinaan silloin, kun tää tuli just ulos. Mä pelasin tää viillä silloin. Nyt pelaan Pleikkari kolmosella. Ei mulla mitään niin hirveen huonoa muistu tästä, mutta voi olla nyt eilisen Sonic Mania jälkeen, tää voi olla aika melkoista. Me syön yökot ekaa viimeksi herkut, joo. Sitähän tää varmaan vähän on. Siis, joo, en odota taas niinku parempi missään nimessä. Itse niin huono voi oikeasti olla. Tää mitään siisti. How to play. Okei, no, vähän tällaisia halvannäköisiä menuja, mutta en tee kerro gameplaystä mitään. Ja toki siis tää artstyle lähtökohtaisesti, mä tykkään sitä Manian tyylistä tottakai paljon enemmän. Mutta se nyt on pikkuseikkoen. Jätkelee. Mä en edes muista, että Blinkeri 3 on motion sensori. Sitä on melkein päällä, vaikka mä todennäköisesti tykkäsin enempää directionalista, mutta... En mä tiedä, pistää directionalista. Oho. Mä en edes muistanut, että tässä on toi. Controls, okei. Nääks se ympärä samat kuin edellisessä pelissä samassa paikassa napit siis. No, mä aloitan pelaa. Mikäs siinä? Sonic 4. Se ei ole, ilmeisesti vaan joskus pelaan tätä, joo, mutta klärää vaan. Mitäs kai kurkata? Mennäänkö suoraan? Okei. Okay. Okei, okay, noin. Mä oon mentyäkin verran. Mut siis tolla... Viillä mä niinku pelasin tämän, ehkä mä pelasin täälläkin, mä en vaan muista. Mutta tässä ainakin nää... Zoneet auki. Mut ei se mitään, mä poistan ja aloitan uuden. Ite en tuu varmaan pelaamaan tätä, koska PC-versio vaatii javan. Ai jaa! Aika erikoista. Mitä itse? The adventure begins. Joo. Nyt ollaan Sonic 4. Uppista. Joo, siinä niinku... Ups. Kontrolla on tosiaan ihan eri tavalla kuin toi... Eilinen peli. Hyvä verrata, kun tää eka kenttä on aina tää sama. Okei, no toi ei oo kyl ihan Green Hill Zone, koska ne ei oo mitään jutska. Mutta niinku, mut silti samanlainen. Nyt on kuitenkin samanlainen. Ja tässä on tosiaan tää Instakill-nappi, joka vaan tappaa kaiken. Se on vähän hassua, mutta ok. No Sonic on muutenkin vähän semmosia pelejä, aina pelaa itse, siis Sonic Mania keiden, se pelas puolet pelissä vaan itseään, kun odoteltiin vaan, että tapahtui jotain. Niin ei se, mikä se nyt ero, jos tähän tuodaan tämmönen tapa kaikki nappi. Hyvän mielen videopelit, huomenta. Mitäs kuuluu? Hyviä huomenia. Mut siis tää peli tosiaan... Silloin kun tää on episodipohjan, tää on episodi ykkönen. Tää piti tulla kolmes episodi, mutta se kolmas episodi ei ikään tullut, koska tää vissiin ei oikein menestynyt tää peli silloinkaan vielä. Ei uutukaisenakaan tykätty, eikä nyt edelleenkään. No. Niin kuin aiemmin sanoin, mulla on ihan hyvin muistoa tästä. Eikä siis eilen niinku haukuttu, että niinku lähtökohtaisesti kontrolloi huonosti sun muuta. Ihan kelvosta tuntuu tähän mennessä. Ihan kelvolliselta tuntuu. Ja Jonsuki, huomenta. Samoin käy varmaan yhdelle pelille, mikä just julkaistiin. Mikä julkaistiin justiinsa?
Oi oi, saat yks koin. Ringsi se riittää. Mikäs peli just on julkistu? Okei, se oli ykkönen. Ihan Sonicille tuntuu. Aa niin, Final Fantasy 7. Niin joo joo joo, aivan. Totta, totta. No, aika näyttää, aika näyttää. Niin kun, niin tuliko sekin episodepohjaista, oliko sekin silleen? Niin joo joo, on, vai... Kuvittelen, kun mä en oo seurannut hirveästi näin, mä muistin näin niin jossain. Hups, hups, hups. Se olis aika surullista. Se olis tosi surullista, jos niin kävis sillä. Kyllä jengissä ainakin on dikkaillu. Ainakin siis tämmöttiin niinku päällipiirtä, mitä näin nyt keskustelin sen Discordissa muuta. Hei, itin äsken vahingossa koiran pallon katolle ja äiti oli kiipeis. Oi ei. Ei sieltä lähtenyt Yoda perään. Tai kukaan muukaan koira selvisi enemmän kuin koiria nyt vai? Oi oi, vaan tonne. Ah! Hitto. Haa. Okei, tässä pelissä kuolantuu on kukka jostain syystä. Ok. Se ei missään, se on muissa pelissä aina se joku tähti, tähtisyyden, niin... No joo, se nyt on aivan sama. Nyt on aivan sama. Kore silleen, mitä hitsi? Joo. Mitä vittua nyt taas on se? Et sä noin voi tehdä. Musiikki on kyllä sellaista midiä. Ihan mukavaa. Ei mä mua häiritti. Musta tuntuu jengi oikein hakemalla hakee niinku huono juttu tästä. Mini, ei toi midikään lähtökohtaisesti. Mä nyt pelaan paljon vähän nimmästä retrovaa peliä muutenkin, niin... Eipä mua häiritse, ne ei mun normaalistakaan. Oikein mä haluun puolustaa tätä kaikki haukkuilta, niin mä haluun oikein puolustaa. Sit kun mä valun tän läpi, mä julistan paremmaksi mun mania. Kaikki mun uskottavuus menee siinä. No ei mun mitään uskottavuutta olekaan varmaan. On aina jokin vieroksunut Sonicia. Tullut pelattua niin vähän. Aivan. Joo. No nää vähän semmosi... Aivan, niin tässä pääsee niinku... Niinku suoraan näihin vai? Et saaks nää niinku mennä misfirejä, niin siinä tulee vaan boss stage. Aha. Koska noissa ainakaan pitäis korea. Okei, jännä. Nyt toi Sonic Mania on, jos haluat jostain aloittaa, niin Sonic Mania on erinomainen, missä aloittaa. Kyllä se oli niinku todella loistava Sonic-peli. Mäkään en oo ehkä isoin Sonic-fani tosiaan noin lähtökohtaisesti. Mä oon pelannut kyllä just niinku ykkösen, kakkosen. Master System ykkösen, kakkosen. DS oli Rush ja Rush Adventure oli hyviä. Tää muistuttaa itse vähän jopa niitä Rush-pelejä. Just kun tässä on tää hemmetin homing-juttu sun muuta, mutta... No siis just tää hemmetin 3D:n näköinen Sonic, niin... Mutta musta ehkä niitä pelejä jonkin verran. Kolme D-Sonicissa mä en ikinä oikein välittänyt. Aha. Sonic 2, Sonic 3, Knuckles, Sonic Mania, Sonic 4, siinä on parhaat. Eihän tossa ole Sonic Colors, eikä mä, siis mä aloitan, että Sonic 2 tarkoittaa mästerystymiä Sonic 2, koska se on se paras. Mä niinku ton tota kantaa, niin en, sit mä en taivu. Sonic 2 on ihan ok. Mä en oo vielä, kolmonen, mä oon nyt testannut sitä, mutta en oo kyllä pannut kokonaan lävitte.
Colors on kans. Jos sanoin, että 3D on näkyy, mä en välitä, mutta Colors oli kans hyvä. Ja Generations, joo, sekin on hyvä. Sitäkin mä en kokonaan pelannut kyllä, mutta sekin mä tykkäsin. Sitten Sonic Adventuren demo on hyvä, siinä on vaan se yksi hyvä kenttä. Ei tarvitse pelata muuta huonoa osuutta siitä. Siinä on se just se, okei nyt on tää bonari. Mä en laittanut motionin päälle, nyt pelataan ihan D-padillä. Pitää melkein kyllä sitäkin testaa jossain kohtaa. Oi ei. Ah. Ja tosiaan jos niinku Sonic Maniakin nyt testaa, eli jos tykästyy siihen, niin Switchillähän on myös sitten saatavilla just. Eikö silloin nää retro, eikö mikään retro. Se Sega Ages on muuten, eikö siinä noita vanha Sonickeja myös. Et jos tykästyy enemmänkin, niin Switch on niinku liian hyvä konsoli. Tutustuu sitten enemmänkin niihin. Noin. Nythän toimii. Eilen päätti kamala striimi. Tää mökkin keskelle mitään ei ole aikamäinen tuli. Okei. Mullakin jossain vaiheessa iltaa pätki. Mä ajattelin, että se johtui jotenkin Steamista. Ei Steamista. Mun mennyt sanat asiat sekaisin koko ajan. Mikä tää on? Twitchistä. Ja mä ajattelin, että kun jenkkiläiset alkoi heräämään, mä ajattelin, että se johtui siitä jotain. Johonkin. Tosi usein johonkin illalla kellon aikaan on alkanut just niinku kuolitu tippumaan ja sun muuta. Okei, okay, showdown with Dr. Eggman. Voi olla kyllä, tuulikin vaikuttaa kansakkiin tommoset. Oh, ups. Tänne tää. Eilen tossa arkikselkin pätkiä. Katos kuvaa ja koitin kattaa. Okei. Okay. Oho, suut. Oliks se siinä? Come on. Okei. Okay. Mä ymmärrän juu ehkä tän kritin tähän MT homing attackiin. Just ehkä tommosen takia, mutta toivottavasti sitä välillä käytetään myös tommosen just loikintaa, että pääsee korkeamaan kuin yppää eikä vahingossa tapata jotain väärin. Tommosta, en mä tiedä. Toi voidaan käyttää fiksummin paremmin. Myöhemmin. Munamies, joo, Eggmani. Casino Street Zone. Mä muistan, kun tää julkaistiin. Siis tää julkaistiin joskus, tai niinku julkistettiin Screw Attack Gaming Conventionissa. Mä olin siis joskus niinku iso Screw Attack-fani. Nykyään se on vaan Dead Band, mikä ei kiinnosta. Laukkis, moikka. Et ikinä arvoa, mitä sä niskät. No mitä sait? En kyllä arvoa. En kyllä arvosti ikinä arvoa. Mitä sait? Niitä julkistettiin Screw Attack Gaming Conventionissa. Ja niillä oli semmonen Iron Man of Gaming-kisa, mikä oli vähän semmonen. Pelailtiin eri videopelejä eri aikakausilta vähän joka kaikilta eri konsoleilta. Siellä oli semmonen surprise game. Niillä oli ekan kerran se conventioni silloin siis. Tämmönen oma gaming conventioni. Ja siinä niiden skabassa oli mysteeripeli. Peli, mitä ei ollut ikinä vielä julkistettukaan. Ja joku otti video siitä hetkestä, kun se julkistettiin. Ja kuului vaan Sonicin se pring! Ja yleisö tuli ihan hulluksi siellä, ketkä oli katsomaan sitä julkistusta. Oli mahtava skryvätä hetki kyllä aikoina.
Harmi, että tämä nyt me ei menestynyt sitä kuitenkaan, mutta... Eggman, hei! Au. Minne meni? Mun koneen näppis on rikki, joten sain Trustin mekaanisen näppiksen läppärin. Mitä se on käyttänyt viikon, niin melkein tuli tämä nappi, se enää ei ole ongelma pelata, kun kaikki toi, oi mahtavaa, hieno toimi. Hieno homma. Nyt kelpaa pelailla. Onko se joku pelit jo tiedos, mikä lähtee? Okei, uusi betsi. Okei, bar. Come on. Oho, sieltä. No, jonkinlainen voitto. Ups, sitä puttia on mennä tätä kalakot. Mineen optifinneja latailen tällä hetkellä. Okei. Miten mineen pelaa? Oi, nice. Optifinneja, eikö se ollut se joo, mikä... Mäkin oikein yritän nyt olla tämmönen... Tiedän mistä puhutaan, tiedän mistä nuoriso puhuu. Siis eikö se tehosta jotenkin niinku sen, miten sen pyörii, se peli. Look at me fellow young people. Tai hello young people. FPS booster zoom tulee, okei. Joo. Hups, no se pyörii sen, vaikka menikin hitaasti. Oh, se pystyt pyörii hiljaa siinä. Ah, come on! Mä hyppäsin näköjään alit. Yksi on lisärin. Onhan tää nyt aika helpon tuntunen, niinku tämmöttiin. Onko mulla tullut? Ei tarvi yhtään kuolemaa vielä tulla. Bitch it, I'm in! Termis morjesta. Joo. No tässä tuleekohan tää Casino Climaxissa uusi betsi. Katsotaan kuinka termiksen betsi. Kiitoksia termis. Ja huomenta. Mitäs mennä? Katsotaan. Kyllä varmaan täälläkin tulee. Oho. Ei välttämättä tuu. Onko tossa ton nuoli mihinkä näyttää minun pitää ampua? Mä oisin muuten ampunut vaan sen ton. Come on. Tosta nuolesta miinuspisteitä pelillä. Kaikkia mä oon kehdyn. Tohon mä tartun. Oho, sit mä ammun silti huuta. Oi, mikä tausta siellä, vaikka siis Sonic Mania se Skyline on kyllä silti paljon hienompi, mutta. Ihan siitä oikea. Tales-juttuakin ollut, ehkä se on episodi kakkosessa sitten. No niin varmaan siinä. Pystyy tyyli lentää se avulta jotain. No. No se sitten tarpanaa alaspäin. Mä silti painaa se ilmeen. Koska olen väärässä kohtaan. Kalo, tällä hetkellä mun koira kattoo sun striimiä tosta näytä, kun pelaa, okei.
Sonic, se seuraa Sonicki. Tuota sille mitä siiliotuksia vastaan. Pop. Sinut minä näin. Come on. Itseasiassa hetken. Näin. Eikö niin, toi lähtee pois. Nuoli enää, hyvä. Peli sittenkin redeemaa sitten sen vielä. Ehkä se saa joskus kolmannen episodi. Mennään mulla tohon sun, okei. Okay. Olisiko alkaa hurjainen nyt? Nyt kisko siis episodi kolmosen. Tämmöttiin, milloin sitä tulikaan? Joku tuli 2011? Ainakin mulla oli ladattuna 2011, mutta voi olla, että ladattu myöhemmin. Koska mä en tää pleikkareen nostanut sitä uutena, vaan viille. Tämä asti kun oli joku pakkaus, joku PSN kaupassa joku. Mä en oo varmaan tarvinko FPS boosti, kun normaaliskin on noin 100-300 FPS. Juu, eiköhän toi. Tolla pärjää. Mutta eikö sitä ihan muutenkin ihan pyörivyyttä paranna se Optifine? On smoothimpi. Niin, optimoi juttuja, niin eihän se ikinä huono juttu. Oho, vaikka ei olisikaan tarpeen välttämättä. Hyvä se on optimoida. Ja pelaan koululäppäri, joka on tehty koulukäyttöä, ei pelaamisen. Ah, niin joo, okei. Okay. Ai, no se kontaa sinut kohtaamaan. Tos voi vaan juo. Ai, se on tommonenkin. No. Okei, okay, mä yritin tähän niinku... Mä tein Sonic 4:sen, mä lähden pyörimään, hyppään välittömästi siitä, mutta... Se ei oikein... Ankaan ei kerennyt tosta. Ah, mä katsoin, täällä oli toinenkin. No kyllä tos kerkeä, okei okay, joo. Ei ollutkaan tosta bouncerin. No perkele. Koitaa sitten mennä. Oho, tulee ringsejä yhtä. Nyt ei se olisi sun piikkejä. Ei taas, mä ajattelin, että okei, hyvä. Pam. Mitäs? Mä olin katsoa, mikä se oli, mutta se oli lepakkoa siinä. Okei, mennäs. Hups. Eka kuolmako? Kai. Pääsen tähän takaisin, missä mä äsken jumitin jostain syystä. Voi joku. Ei tässä nyt mitään pahaa, mä vaan derppaan. Tykki niinku varmaan haluaisin menevän ylös, mutta... Okei. Ei mitään hätä.
Mä haluan, että se lähtee juoksemaan tota pitkä. Veisi. Kiva, kun otetaan uusia chunkkeja FTS 3 FPS, joo, se on se. Se on se hetki, mutta kun se lataa ne, niin... kun se lataa ne, niin kaikki pyörii sit nätisti. Se oli rotko, okei. Okay. Ja taas 5 FPS, no niin, nice, mahtavaa. Olisin mä sittenkin tannut sen lisäri, kun saman tien menet. Oi ei, se... Okei. Okay. Toisenkin lisäri. Mä en pannut mitään, kun mä ajattelin, että tykin voimalla vaan menee sinne niin, mutta se vaan lopetti yhtäkkiä ilmassa sen menemisensä. Jätetään sen lisäri. Voi tapata itselle muuten useammin vielä. Panno, tässä nyt on vielä chance hake. Täytyy, ei ihan, vähän himaa tossa. Ei! Okei, nyt ei saa himaa tossa kohtaa, kun se muuten tippuu rotkoon. Nyt! Ei, taas meni liikaa. Meillä on 12 lisäriä. Menetän mun 20 tossa hakiessa, mutta... No hätä... Oi, oi! Okei. Okay. Jos mä olisin mennyt vaan tohon ja tiputtaa tuon sitä alas, se olisi vaan helpommin. Noo, meni jo. Tässä muistaakseni, kun osti episodit 1 ja 2, niin... Alkas myös jonkun Sonic, Metal Sonic-episodi. Tuo oli vissiin siinä kakkosepisodi joku kylkeen. Äikkönen, kato, mulla ei yksikään tuosta välistä kehuksi. No niin, jos tää pääsee petsaamaan termiksen pitsit. Korttei. Joo, siellä on. En hyvin käynyt. Ah, mun tarvii jäädä katsoa. Okei, sieltä tuli voittoa, voi joku. Big money. Tässä on jotain, muistaakseni jotain korteista tulee jotain ime... Teitä mun eteen jossain kohtaa, no muistaa, se on ihan siistei. Paljon Eggmania on, ja paljon kolikoita myös. Tai ringsejä. Niinku aina, joo. Siellä on varjo pistämässä sun puolesta rahat pöytään. Ja kyllä tää jotain, sieltä tuli niinku ringsejä lisää reiki. Kyllähän näitä tulee täältä. Joo, tää, nää, joo. Ohoi. Ei se ollut niin siitä, kun mä muistin.
Ai, ja mitä teen? Homing light. Noin. Oi, ei, ei, mä taas en katsonut yhtään, mitä tapahtuu. En lisää tässä saanut. Tää nyt oikein vähän jakaa näitä elämiä. Toskin oli niinku yhden juoksun aikana. Hetkenä. Oli ainakin pari kolme. Siin tuli taas yksi. Jos jostain sit ikinä tarvii grindaa lisää, niin tää todennäköisesti ei tarvitse tehdä. Mutta tänne kun tulee ju pari juoksut kiskaseen, niin siinä ne on. Aaaa, perkele! Hyppää vaan. Upp, melkein jäi se alle. Sonic Mania, se olis kuollu jo. Siin tuli paljon tommosia kuolemia. Olin mukaan jonkun välissä, vaikka mielessäni en ollu. No. Budum. No. Okay. Okei, mä en oo vielä kuollu. Mä tein sen homing attack ja käyn taas tolle niinku menen sit ylitte. Noni, noin. Silloin kun mä tossa olin ekan kerran, mä niinku vähän menin se. En mä sit tajunnut asiaa. Nyt oli jotain ihme ongelmia siinä. Ja siinä on checkpointi, minkä mä missasin ilmeisesti aikaisemmin. Ah, no joo, ei tullutkaan mitään, ei mulla vaikka eksoa se rinkula. Käy. Ja sit päästään kasino. Dr. Eggman's Party, voi joku, munamiesbilet. Munabileet, munamarkkinat. No, pitäis toimia. Eggmanihän takia tähän on siis tosiaan pääsiäisteemasta. Tajusin vasta nyt, tai siis suunniteltiin alusta alkaen, että tämä on minun pääsiäisteema, koska Eggman.
Onko nää kaikki postitakis tähän tämmösiä? Joo, huuri, oho. Just on nyt kommentoimassa, että hurja, se oli sähkö tonne alle, vaikka kertaa, kun alle osun saman tien menisä päin. No. Nyt ei käytäis kuolla, kun mä just dissasin. Sä oot joskus Jim Carrey munamarkkin, no se on aika hurja. Se on aika hurja. Pakkohan se on saada tulemaan sinne. Rinkulaa! Älä kato, ei! Kuolin tälle bossille, mitä mä just haukkusin, että luulun, mikä bossi. No. Oh, hups. Ah, se toi piikit mukaan. Ovella. Se on ainakin pahin vihollinen kuitenkin. Ja siellä voittais myös Mega Man, joten se on antanut kaiken. No niin, tätä mä niinku yritin aikaisemmin. Se ei jäänyt siihen ja putosi ja sit mä tapoin niitten. Lohjalla on Eddie Murphy, Somero, Jim Carrey, joo. Oi vitsi. Someron Jim Carrey. Mä oon vaan ne munamarkkinat, ei ne oo Somero. Ne on siellä, mikä se oli? Mikä se oli? Heitto, oh, toi. Joku laitella. Laitella. Siinä oli kaksi ekaa zoneja. Nyt olisi kaksi järjestystä, joku special stage kanssa vai okei? Emme kylmältää vihaa tää kohtaa. Mulla oli niinku tähän mennessä kommentoinnasti tosi kiva tän kai. Oho. Sama kaveri eri verkeet. Kehän ulkopuolelta tavaksi aivan totta. Totta toi. No, rajojen tällä puolella kuitenkin. Sä et muurin takaa huudella yhtä. Hups. Mä ajattelin, että juoksin päällä, mutta ei se. Oh, hukka aivan osui ja sinne venää. No, meni jo. Oi, okei, se vielä tuosta osuma. On liian nopea.
Eli tasapaino viimeksi luulet, että mun pitää vaan jos kovaa. Niin... Ai! Okei, okay, nouhata. Nouhata. Oi. Okei, mä en kysy, onko se backtrackia vai kuolemaa. Sainkin jo vastauksen. World of Darkness, hyvin nyt tuli, niin, eiks Kingdom Heartsissa ole, eiks se ole joku World of Darkness, hyvin. Tää on sittenkin huono peli. Se sai ajattelemaan sitä videopeliä, ai meillä on suojittu kädessä mun joku. Hyi. Mä käyn yli joka ikis videopeli ikinä joku World of Darkness. Et, ei sen puoleen, mutta. Silti niinku mun mieli vei heti johonkin hemmeti Kingdom Heartsin Darkness angsti. Hups. No, kaikki kävi hyvin. Yläkautta. Okei, yläkautta. Okei, no. Ei oo vaihtoehtoja enää. Toki Sonic perässä aina jos on mahdollisuus mennä yläkautta, niin se on todennäköisesti parempi reitti. Mutta... Ai vitsi, ei saa sen vieressä, mutta räjähtää yllättävää. Oh, Minecart-osuus. Käykö se DuckTales, ja mitä kun rotkoon, kun en tajua hyppää! Okei, hyvä. Okei, ei käynytkään. No, ups, oli vähän liian nopeasti. Okei, mihin suuntaan mä menossa? On.
päässyt oikeat soidut, elikkä toi ja aivan niin joo, tää useamman kerran hetkenä. Paseli. Puzzle time. Eli täystöt on ylhäällä ja alhaalla va. Täystöt on pitkä. Täystöt on se, mitä mä tarvin. Onko se sitten yli lyhyemmän aika? Okei. Okay. Noin pitkä aika. Meidän pitää niinku hetki, syt toist hetki odottaa vaan. Ei väärä, hups. Näin. Sonic täällä taas, joo Spikeli. Nyt on se Sonic 4, mikä eilenkin tuli puheeksi jossain kohtaa. Kiitoksia hoitusta myös Spikeli. Halusin tsekkaa. Mä eilen puheita. Vois sen joskus tsekkaa taas. Oletin itekin, että se tarkoittaa niinku montaa vuotta. Mutta tänään aamulla tuli semmonen fiilis. Perkele, pelataan saman tien pois alta. Täällä on hyvä vertailukohde, kun pääsee heti peräkkäin. Siinä on se. Oho. Ja niin, jos mä Sonic Manian jälkeen suoraan vihaattelen, niin kamo, ei tän voi olla hirveä. Jos niinku, mä ymmärrän, jos mä niinku pentuna tykkäsin tästä. Ja muistanut väärin, mutta jos mä oon Sonic Manian pelannut just se, mikä on ihan törkeä hyvä Sonic-peli. Ja mun mielestä on edelleen se hyvä, niin kamo. Jengi vihaa vähän ihan turha vahvasti. Ilman mitään niinku oikeat syytä. Se eilenkin siis, tässä oli puhetta, niin tää joku sanoi, että tää on tönkkö jotenkin liikkuu. Ei tää oo, ei todellakaan oo. Ihan Sonicin tää tuntuu. Ajattelen vaan, kun mulla oli pleikkari 3 valmiiksi kiinni ja kaappari ollut kiinni, mutta tossa istui Switchin vierellä. Päätin, että jos nyt niin, jos mä otan sen irti tosta, niin mä en ikinä tule pelaamaan tää varmaan. Niin päätin, että nyt on hyvä hetki. Ai vitsi, unohdin ton. Itellä pahemmin tieto tästä nelosta, tiedän vaan, että se on 2,5D, joo. Joo, ei oo Arstyle, mistä minkä fani mä oikein oon. Se on kyllä kieltämättä, mutta kyllä tää toimii. Se ei paistaisi niin ikävästi lävitte niinku monessa muussa pelissä. Ja ne tekee ihan siistiä, niinku se kortti juttikin, mikä mä aiemmin sanoin, mikä ei oo niin siistiä, vaan muista. Se on ihan söpö efekti. Tää käyttää ihan hyvin tätä 2,5D-juttua. Vaikka pääsääntöisesti mä en oikein tykkää tästä tyylistä. En mä tiedä, tässä ei paista silleen typerästi lävitte. Ja just niinku aiemmin sanoin, tulee vähän mieleen ne Sonic Rush-pelit, mistä mä tykkäsin kanssa. No. Tän mä halusin kuulla, sen takia mä en äsken nyt kuplaa, kun mä halusin kuulla, mutta tässä samaan toi ti.
on tämä vähän naurettava helppo. Se on ehkä, yksi iso negatiivinen puoli. Mulla on 24 lisäri tässä kohtaa, eikä missään vaiheessa on semmos oikee. Siis maniassahan mun tuli pari kertaa Game Over sen kolmas maailmas. Ah, pitääkö mun... Okei, mä ajattelin, että tää vaan jatkuu loputtomia, mutta ehkä mun pitääkö hyppää, okei. No, meni. Kuinka mä emeralda tarvitsen mukaan? Eilen missä vaan 2. Tässä mulla on 1. Eli ollaan aika samaa niinku linjat näyttää tässä. Pysäytätte minut koko ajan. Siinä piilossa sen jutun takana. No, jää niin ihan piikkejäkin ja mä en sitten huomannut. No, mun ringsit. No, niin liikaa. Tos pitää tiputtaa toi hemmetin palikka sieltä, mutta ei saa piikkejä sun. Söpöyde. Olisi jos olisi kyrö vaihtanut. Voiko sä vaihtaa lennosta siis? Mä nyt pistin oletuksen nuo directional buttons, kun mä tiedän, että mä tykkään sit enemmän. Mä haluan testata ton motion sensori, koska mä en niinku rehellisesti muista, että tässä ohjaimessa on joku motion sensori. Sitä niin harvoin käytetään. Sonic 1 bonustaket, joo. Se on suora siitä joo. Tässähän on myös... On semmosia samanlaisia bonustakeja myös siis tässä pelissä, mutta... Toi käyttää se sama systeemi juu. Okei, ilmeisesti tähän se toi tukka se... Juttu. Se on vaan sit siinä bonuspelissä. Mitä rakennan minessä? En kyllä osaa sanoa. Rakennan... Tämä labyrintti, missä mä oon täys kokoisena. Eiku... Okei, jotain vähän pienempää varmaan. En mä osaa sanoa. Tee iso Sonicin kenkä.
Tää huomaa, miten paljon mun mielenkiintoista. Mä katson mun ympäri, mä keksin jotain, missä mä keksin asioita. Mä oikeesti näen vaan ton videopeli. Sonic. Jätkän, mihin mä oon tukeen menossa? Krukkapannusta. Oli. Tai sit ei, koska toi on kiinni. Ah, okei. Okay. Onks nyt siis toinen puoli auki? Mennään äkkiä tänne. Ja tänne. Ja tänne. Ja vep. Ei taas pysy ohitte, come on. Muistan mun eka sellainen rakennelma, mihin käytin aikaa, minne se oli Worms Armageddon tyylinen mato. Ja semmonen pixel artti vai? Se oli suuri kaveri, joo. Kabor, terve. Jaha, täällä on paras Sonic menossa. Tää on ihan hyvä ollut. Saa ihan turaa haukuita teille tää. Ihan turaa haukuita teille. Niinku tyyliin maailman huonommaksi videopeliksi haukut täällä. Ei kyllä helvetissä oo. Ei oo niinku ihan Kingdom Hearts taso. Ei lähellekään. No missä näin minne mulla olisi joskus pääsi kolmas. Okei. Okay. Teekö sä jotain? Okei, sieltä tulee, okei. Okay. Oho. Ui, miksi mä jää? Okei, okay, ensi kuolema, okei. Okay. Ei ollu insta... Sonic Maniasta jos ollu kuolema. Tää on varmaan se ollut. No nyt kuoli. Eikö mä, miten nyt mulla oli ringsi kuitenkin jäljellä, miten sä, mä en eka en kuole, ehkä mä, en mä tiedä. Ihan sama, ihan sama. Joka on tuohon niinku tyyli tässä, jos on vaan, Sonic nopea. Mä taas vaan pitämässä hauskaa lentele ympäri, laittelee ja Sonic tulee, joo. Se vaan tutkii tän labyrintti. No, perkele, mun rings! Toivottavasti täällä olis yks jossain matkan varrella. Mä häpäät, ettei välttämättä ees ollu. Se lähti vauhilla. Okei, ilmeisesti ei varmaan voi tuhota tässä. Okei, siinä oli hyvä. Oi, okei, ei se voi jäädä välillä, se puski pois sieltä. Semmotti, ettei voi kuolla siihen. Okei, nyt on eri patternia. Okei, nyt ei jää, mä viimeksi halusin ahnetti tossa noin, mutta nyt mä päätin olla ahnettomatta. Vähän ahnetta.
Ei paljon, ei paljon. Okei, okay, vähän sinne liikaa. Mutta mä saatan siinä yhden extra hitin. Jos mä olisin cool, niin kuin Sonic. En mä ollutkaan sit. Yksi Sonic-peli, mihin haluaisin joskaan olla Sonic Heroes. Oh. Mä tein, että se oli jossain haasteessa tossa jokin, ja sitten se oli aika kaamme. Oho. Aika kaamme, perus Sonic-peli siis. Ja kun mä samaan aikaan sekä haukun että kehonen tasapuolisesti. Ei, kyllä siis ehdottomasti kokeilemisen arvoisen varasta. Ehkä sä tykkäsit sit. Eiks Kalvon mielessä kaikki pelit on hyviä, paitsi Kingdom Hearts Jungle Books? No siis, aika lailla. Melkein. On poikkeuksikin. On siinä listalla muutama muukin. Niinku Babe, Pleikkari 2. Se on aika kaamme. Sonic Heroes tosiaan. Oli aika kaamme. Se on jos joku turnaama haaste juttu. Kyllä mä pyrin tykkäämään videopelit. Videopelit on kivoja, miksi ne pitää vihata niin paljon? Niin. Mä pyrin tykkäämään lähtökohtaisesti peleistä. Kingdom Hearts ei antanut oikein paljon mitään asioita, mistä tykätä. Siis jopa Jungle Book. Se huijas eka jopa vähän se alussa, että tää voisi olla hyvä. Koska siinä ei ollut sitä samaa keräilypaskaa, mitä on niissä muissa Jungle Bookeissa. Et se oli ensin vaikuttama siellä, että hei, tämähän on ihan siisti juttu. Tässä ei tarvitse tehdä sitä kakkea. Mut sit todellisuus olikin, että se oli tehty vielä hirveämmin se keräilyyttä siihen. Siinä ei tarvinnut kerää mitään. No oli ihan aivan helvetin pakko kerätä siihen, jos haluaisit päästä lävittöön. Niissä on jotain lisäreisun muita. Ei, no oli aivan pakko kerätä. Pyrin tykkäämään siinä koskaan oikein onnistunut, mutta kyllähän mä nyt tykkään. Mä vähän tahallaan tissaan tämmösiä vähän suosituimia, just niinku Sonic ja sun muita, vähän tämmösiä. Vähän koitan triggeroida oikein, mutta kyllähän mä nyt kaikista tykkään. Paitsi just Kingdom Hearts. Siinä ei oo mitään, missä voi tykätä. Siinä on, se on sit kivan näköinen ja siinä on hyvä ihan musiikit ja siinä on Disney-haamoja, mut that's it. Muistako ne joskus Shadow the Hedgehog bonuksista ja Sonic Heroes Trailer, okei. Kyllähän mä en näistä tykkää. Niin mä olen lähtökohtaisesti vähän semmonen asenne, että kaikkea pitää arvostella vähän liikaa.
niinku Pokemonissa ei ole voice acting. Ensimmäinen asia, mitä niinku peli on ollut päällä 3 sekuntia. Sitten sinne voice acting, ihan paska peli tässä voice actingiin. Come on. Pelaa peliä nyt ensin. En mä sano, että kritiikkiä pitäisi antaa, mut väliin vaan unohtuu se, että olisiko huomaa nauttikin hyvästä pelistä. Eikä etsimällä niitä huonoja juttuja. Ui jo! Uppista. Ja nyt on paljon kuolemia, mä oon kaikki vaan semmoset, mä en oo kattonu eteen, niin mä oon vaan mennyt. Oi ei, taas! Tänään mustaudutaan taas vankilasta, Anieska pistii taas vai nais. Oi, karku. Eilen pääsin 2 vankilasta, okei, okay, nice. Ono. No tästä pelissä näyttävän kyllä aika, no ei kyllä oo, ei ollenkaan, mulla on tosi kiva tänkään. Siis tää tuntuu ihan kuin mihin tahansa Sonic-pelit. Mennään kovaa ja jee. Yeah. Pitää väliin. Niin Sonic-pelit on yli. Nyt kun tää samat erikotissa, samat kaikki muut Sonickeja. Melee kovaa ja jee, joo. Siis niinku, Sonic pelit on kiva tasaloikki. Niinku, mä voisin pelaa Marioa. Niinku. mut niinku. Mä nyt pelaan Sonickin, niin se voi yhtä hyvin. Oho, mikä tää toi on? Joku kuulepä puhuu niin ikävää Sonickin, sen joku alkaa hakkaa ikkunan sisään, mutta saatana. Niinku, no. Mukaan tässä ajatus. Jotenkin mun piti haukkua Sonicilta, mä olisin onnistunut siihen haukkumassa. Mä unohdin mun katossa ajatus. Kun on sieltä Sonicilta ei ole oikein mieleen. Ei se on noin, siis. Jos mä en niinku rakasta näitä niinku, jaa paras peli ikinä, niin. Tai paras saa pelisarja ikinä, niin. Ei se tarkoita, että mä en tykkäisi niistä. Sain tulkitan tolleen, jos sanoo jostain pelisarjasta, mutta. Kyllä mä en näistä tykkää. Mut mä oon silti vaan Sonickäin. Mä oon erittäin ristiriitainen. Mä oon eka silleen, että ei saa vihaa kaikkea. Nyt mä sitten samantien mä mukaan vihaan kaikkea. Turkalais siellä nyrkkiä heristämässä takapihallasi, joo. Se voi olla. No siis, jos tää on, kun mikä tää on Sonic, niin ensimmäinen ajatus, että eikö tää Sonicit maistu. Onko tää on niin kuin mikä tää on Sonic? Tässä on tuo homing attack lisänä vaan, jee. Yeah. Se on ihan kiva itseasiassa jopa. Koska. Okei, okay, siis tää on liian helppo peli siis, verrattuna vanhan Sonicin. Tää on ihan liian helppo. Se on niinku mun ison kritiikki tähän näin. Se on joo. Mutta niinku, kyllä tää niinku pelien tuntuu ihan Sonicilta. Siis kun sä taisit just eilen sanoa, että tää on jotenkin tönkköohja tai jotain. Ei todellakaan oo. Tää on, pelaa ihan, ohjaa ihan kuin mikä tahansa muukin Sonic-peli. Pelkästään liikkuu näin hirveetä. Sonic aina nousee se raamissa poistuu pallosta.
Ei mua häirinny kertaakaan. En sano, että et saisi tykkää tästä pelistä, mutta siis mun mielestä on kohtuutonta kritiikki niinku tommosta pikkuasen tarttumista. Sonic ei ole pallossa, on pakko käyttää homingiskoa. Mutta tää peli on suunniteltu sen ympärille. Niin mä en ymmärrä, miksi se on ongelma. Oho. Hirveä kanssa 2D Sonicissa. Mun mielestä se toimii tässä. Mutta se ei ollut vanhoissa Sonicissa. Ei niin. Jos homingisku tuli 3D:ssä onkin helpottamaan ja 2D:ssä ei ole mitään järkeä, vie vaan kaiken ilon päälpompisen riemusta. Ei millään tavalla. Mä oon täysin eri mieltä. Mikä on fine. Ymmärrän kyllä siis. Muku, en mä ikinä... Niinku... saanut semmoista erityistä nautintoa siitä, että... Pitää hyppää. Siis Sonic Maniaskin... Määrästi kun usein meni, se momentumi meni siinä. Se vaan katosi yhtäkkiä siinä. Sitten, en mä tiedä. Ja voit sä täskeä sun... Niin. En mä tiedä, ei mua haittaa ainakaan yhtään. Ja tässä on monikohta nimenomaan suunniteltu sen elementin ympärille. Tää on eri peli kuin se vanha Sonicki. Ja taas se, sen pitäis niinku tajuta. Niin. Pitäis nähdä tän vahvuudet. En mä kaipaa vanhoin Sonicin homea takia, en mä sitä sano. Mutta tää peli toimii sen kanssa erittäin hyvin. Ja niinku... Siis tähän tasa-alueella käyttää sitä. Niinku mä oon monesti korjaa mun hyppyni niin sillä homingan tekellä, vaikka niinku mitä mihin tähdätä. Niin tän sivuhypyn avulla niinku on pystynyt kuitenkin kontrolloimaan sitä hyppyä. Niin siitä mä tykkään. Kyllä mitä mun piti tehdä tossa? Oho. Pumppu, morjesta, morjesta. Tästä näytös ainakin Blast Brosin puuttuvan. Mikäs tämä tämmönen? Tämä on Sonic 4 episode 1. Tää on kova debaatti, kun kaikki haukkuu tätä. Mä oon ainakin tykännyt tästä tähän mennessä. Tää on kova debaatti. Miten minä olen ilmeisesti väärässä. Minä olen jos pikeli ei ole haukkunut. Ja Mannenkin morjesta moi. Tämä on sama, mäkin nyt kuitenkin enemmän Mario Mies, joo. Ja New Super Mario Bros. Niin ensin on... Ne ei oo mun suosikki Marioja. Ne on hyviä pelejä. Ne on hyviä pelejä silti. Mä en tykkää miltä näyttää. Mä en tykkää sinkin, se on sama 2,5 niinku täskiä. Kaikkea muuta.
Ei se tee nyt paskaa peliä. Nekin joo, ne tuntuu Mario-peleet silti. Niiskin hypi täällä oikeittain, jee ollaan Mario. Mut sinä tykkäät muovaluvat sieltä, se on kaunis. Siis, se on upea. Ja jälleen kerran se sopii sen pelin tyyliin erinomais. Niinku, jos se alkuperäinen peli pitää jotenkin niinku rimäikata, niin se tyyli oli täydellinen ratkaisu. Se sopii sen alkuperäisen pelin luonteeseen ihan täydellisesti. Nappi on ollut jo... Okei, siinä on nappi. Oh no. Ja mun mielestä tääkin tekee tää just tän 2.5D-tuolta, niinku aiemmin mainittinkin, niin mun mielestä tää tekee aina se nappi. Musta tekee tää aika hyvin jopa. Nyt Super Mario Bros. DS oli jo ainakin ihan... Ei ees ollu. Siis senkin mä pelasin ihan hiljattain streamissä. Se oli parempi kuin mä muistin. Siis mä oon aina ennen ajatellut, että se, niinku, se sarja on mennyt paremmaksi vaan mitä mä oon mennyt. Siis ainakin niinku, mitä tulee niinku, kenttädesigniin. Siis se itse tyylihän on super tylsä. Sen ne ois saanut lopettaa niinku... No... Ekan peli. Tai tokan peli viimeistään, mut... Mutta niinku... Mut se DSn kyllä hold uppas paremmin kuin mitä mä muistin. Ihan niinku jo mitä tulee kaikkea ihan kentän designin sun muuta. Itse hävitin sen aika nopea pois silleen, koska ajaa. Mä tykkäsin pienenä ja sit tosiaan... Oli toisella jopa tän vuoden puolella, kun pelasin sen. Se oli kyllä edelleen hyvä. Links, mikä on muualuvat? Se niin, uusi Links Awakening, niin joo. No. Ono, ono. Täytyy olla nopea. Minun Sonic perissä. Mutta tässäkin toi homming attack on niinku suunnut tommosen kohti. Ja toimii. Se on aika pieni esimerkki, mutta esimerkiksi siltä. No. No no no. No, siellä homing ainakin pääsi korjaamaan tilanteen. Palauttaa peli Sonickin on liian hidas. Huhhuh. Mad Gear Zone Boss Defeat the Real Dr. Eggman. Oi, Jim Carrey. Tän Real Eggmanille.
Se eka face kai. Missä bossi mu... Tässä. Oho, ups. No, mä ajattelin tätä bounsta niin jotenkin, mutta ei näköjään ollutkaan. Ei, kyllä tuli just tietä. Ja bouncein tuota päin. Mikäs vika karnevaali on tommosessa? Niin. Ei vaan tää tanse, tanse oikeemmas. Tai ehkä vähän vaisu kuin kietämättä. Kaksi ihan eri tahtista asetua tommonenkin mölli. Oh no, niin minun rinkulat. Perkele! Ei tää kyllä semmonen Sonic 3 boss, mutta joo, ei kyllä kieltämättä. Nyt mä en väitä vastaan, vaikka halusin ihan periaatteessa väittää vastaan. Nyt mä yritän puolustaa kaikkea tässä pelissä, kaikki haukkuilta, niin ei, en kyllä pysty. Mä oon kyllä tykännyt kaiken kaikkiaan, tässä on ihan ok musiikki tolle. Panhan on ok, tää ei oo kyllä tän vahvoin puoli. Mutta tän bossimusia on kyllä heikko. Että heikko. No ei oo kyllä todellakaan. Mä oon tässä aikaisemmin ollut ihan kelvollisia, mut tosiaan ei siis... Ei ole sen vahvien puoli, että vanhoissa peleissä palpana, mitä maniasta totta kai, mutta ei nyt ihan hirveetkään. Kapo nyt oikein yrittää, kaikki on niinku hirveintä mahdollista paskaa, vaikka, come on, anna chance. Ei tää oo mikään Kingdom Hearts, ei tää oo niin hirveä. Mä oon pelannut paljon paskoja tasoluokkapelejä. Sen takia niinku siis... Tää ei tunnu... ollenkaan hirveältä. Niinku... Tää ei todellakaan ansaitse olla missään hirveempien pelien listalla. Paljon paskempaa on tullut pelattua. Joo, mä huomaan. Pienet patoutumat siellä on kyllä. Ah, oliko se noin vähittää? Okei. Okay. Jos nyt tähän Felixin, jees vanha kun on Sonicita siellä, niin... No siis mäkin olisin tämän silloin julkaisussa, mutta mun asian oli vaan silleen, että jaa, Sonic, okei, okay, cool. Onneksi tuli mania myöhemmin tämän trauman jälkeen.
Ei tää on hirveä. Ei siis todellakaan. Ja raketti sieltä. Okei. Okay. You can now select the EGG station zone. Ja moro Markusti. Mitä spesiaasteet on? Okei, no okei, okay. No mennään Final Showdowniin. X-Station. Voi joku. X-Station kolmonen. Mä olisin nyt edes pistänyt tälle joku oman biisinsä. Onko tää Boss Rush by the way? Hetkinen. Taitaa olla. Oo mun kahvi, no niin hyvä Markus. Oi joo, täällä on noin. Hyvä. Joo, boss rush ja se siellä. Ja tässä on aika lapsibossit kyllä. No? Katsotaanko reise? Oi mikä reise? Nythän on tää pääsiäriä juttu ollut. Voi, se on sun geeni nyt. Tämä vaan harkin, että pitäisikö lähteä, mutta en mennä tässä pääsi viitti, kun mulla on niin monta jäänyt välistä. On innostunut aikata niin, jos oli joku autosimureis, okei. Okay. Mä jotenkin, mä lähden heti, miten joku turnaumareissi vai, mutta okei. Okay. Joku ihan autojuttureis. iRacing. Oliko iRacing joskus jossain Suomistrimen syyshaasteissa? Minä oli katsoa joku tommonen. Mun mielestä oli joku tommonen. Katsotaan. Mun mielestä oli tää iRacing justiinsa. En mä tiedä. Ehkä oli ehkä ei. Autosimu World of Warcraft, okei. Okay. Ehkä se ei oo se sitten. Eikö se oo se peli, jossa sitä pelaavat ammattilaiset vietiin ajamaan ihan oikealla autolla ihan hyvin pärjäs, kun tuli vaan vähän hiki. Kevo nyt ei simussa oikein mukana aivan. Sitä täytyy katsoa, mitä oikein katsoa. Siinä löytyy varmaan nimittäin joku tallenne, jos siitä on. Tai niinku highlight, katsotaas. Sonic pysähtyi hetkeksi. Leikkeet, se on varmaan aika alku, se on varmaan 2016 aikana. Ei oo leike, vaan siis highlight. Kohokohdat.
Onko se edes niin vanha peli? Näitä nyt lataa jostain syystä. No aivan, aivan sama, aivan sama. Jotenkin vaan nimi oli jotenkin tuttu ja mä en hirveästi autopelejä pelannut. Tää on juurikin se. Juu, Gregor Huttuhan on ihan Airesin legenda, okei. Okay. Joo. Menen aamu 6-7 välillä nukkuu, ai vitsi. Huissa silloin, että mä haluan. Ja muuten vaan vai? Mä en mun pelin parissa vaan, mitäs sille? Tein tämän Suomesta jenkkeihin ajelemaan, että miten pärjää oikealla autolla. Okei, okay. Nice. Oi, oi. Mä muistan vaan, kun oli tosiaan joku tommonen autojuttu. Ja se, mun mielestä se oli vähän niinku olevina jonkun sortin simu. Ja haaste siis. Mä setuppasin NES-ohjaimen, en mä pelaan mitään. Se ei ollut ehkä optimaalinen ohjaaja, mä tykkäsin pelaa sillä enemmän kuin millään muulla. Oi, perkele. Tupäytyi kokeilla, kun sille ei olisi ajokorttia. Ai vitsi, semmoisen, kun se pääsee oikeasta rattiin niinku liikenteeseen, niin se vaan näkee iRacingin koko muu maailma. Älä nyt kuole koko ajan, no vähän pitää kuolla. Että se peli, eten anna vaikuttaa, että peli oli ihan helppo. Hopp, koska se on. Mitä mä nyt teen? Katsotaan vähän keskittyy. Ja Sumppi Sampi, hyvää huomenta. Okei, nyt se menee tonne. Eli, onko mä vaan... Eikö nyt tuli sittenkin eri, minkä mä luulin. Nyt joo, ei se mitään. Oh no. Okei, tuli sittenkin erillään taas. Mä koen ton. Nyt tuli taas tää, come on, Eggman. Ei ole kopeva aika tää. Mulla on VR-las, niin saa hyvin irti. Niin joo, siinä on vielä VR-tuki, nice. Sehän tommos simus on vielä. Tekee ihan erityisen siisti, mitä sinä nyt tulee, okei. Okay. Ah, okei, okay, mä olen kuolla. Okei, okay, se on kuulostaa aika siisilti joo. Vittu! Okei, okay, tosi kuolema. Niin, Eggman. Noni, pääsin tähän livahtaa. Se on vähän riippu, kaikki tulee tuolla keskelle, mä oon varmaan kuolema. Aivan VR on kyllä varmaan aika mahtava, joo. Voi vitsi, joku Eurotruck Simulator olisi komea jollain laseilla, niin ai että. Siihen mennään Eurooppaan lävittää. Oikein maisemat lopulta on samanlaisia pelissä, mutta silti. Siinä ollaan rekkakuskina ja ai että, ai että. Siinä ei, onks siinä? En tiedä, jos ei siinä ainakaan silloin kun mä oon pelannut, niin ei ollut kyllä. Mut ehkä se on tullut. En tykkää VR-peleistä muuten, mutta autosimus toimii hyvin kyllä. Menikö se ennen Sonic läpi? Joo, Sumpe, meni mania lävitteelle. Nyt pelataan hyvää Sonic-peli. Mä en oikein alan fanittaa tätä enemmän, mä haluan oikein triggeröidä ihmisiä. Kyllähän siis... Mitäs niin pumppuu joku niinku toi Alyksi? Onhan noit hyviä VR-pelejä. Varsinkin kun tulos, kun se on kuitenkin vähän kehittävää alaa vielä, niin varmaan tulossa vielä paljon hyviä pelejä. Muutenkin kuin autopelejä. Mut siis autopelejä siis kuulostaa pirun siistiltä. Mä en näe mitään vikaa. Niinpä Sumppe, ei tässä oo mitään vikaa. Tai siis okei, okay, on tässä jotain pieniä vikoja, just niinku... just siis, kyllähän siis tässä vikoja. Mut niinku... Niinku
Tässä saa paljon enemmän haukkuu, mitä tää ansaitsee. Kyllähän siis jos okei etsimä nettiin, niin kyllä tässä pikoi löytyy. Mun ei todellakaan mitkään kontrollit tai homming attack. Musiikit on vähän huonot ja... Ja. Bossit vähän liian tämmösiä lasten bossa. Nyt toki äsken tuli paljon kuolemia, mutta se nyt tuli siitä kun mä en keskittynyt noin nolla. No vitsi. Otti polkenut vaihdekeppiä ja lasit, se olisi. Siinä olisi kyllä kova kombo. Siinä olisi kyllä kova setti. Hup. Varoisi pääs kaks rattia polkin, nice. Mut mäkin aina halusin jollakin vanhoilla laitteen niin just leikkareilla tai ratteissa on muuta menikin saanu. Ja nykyäänkin mua kiinnostaa, kun mä en pelaa tarpeeksi autopelejä, mä en oo saanu itelleen vakuutettu, se ois pörtti ostos. Mulla olisi PS4 myynnissä, serkku teki ORT eikä ostanut pois. No niin, eikö täällä joku just ettinyt? Mä näin taisi kyllä ostaa jo, mutta mun mielestä joku muukin puhu. En kolaroina oikeestaan ollenkaan kun pelaan lasella aivan, et se niinku... Sen lisäksi se on niinku siistiä, niin se myös parantaa ihan niinku... pelattavuutta. Hyvällä tavalla. Ei oo vaan gimmikki. Mä halusin päästä Tetris-efektiin pelaamaan VR-lase. Ai vitsi. Se on niinku mun number one VR-peli, mitä mä haluan pelata. Tetris-efekti. Itse oo. Noniin. Parantaja mousingin sinne ei enää vaivaa kun viikon takon aivan niin. Onko täskin knakkalas vaan odottelemassa? Jaa, mennäänpäs nyt sit jo. Ei taida olla. Okei, tuleeks nyt joku. Joo, vielä on checkpointti. Vielä saadaan joku. Noni, saadaan uusi biisi sentä. Ei tääkään kyllä tunnu oikein semmoinen bossibiisiltä. Ups. Pelkkää pimputtelua. Joo, mä siis vaisuja. Oho, ups, meni sen jalkoihin, piti pyörähtää hyppässä maika.
semmonen hirmukiire karku, ja sit se vielä nousee, et heristää nyrkki, et saatano syyli. Mä en oo hyvittu, ei oo joo. Mut siis tääkihän, oliks Sonic 2 bossi niinku tää? Tää on niinku vaan laimeen versio siitä. Vai ykkönen, en mä tiedä, mulla menee ne sekasia. Kumpi oli kumpi? Kyllä se vissi, oi joo, kato, mä ajattelin, mä ajattelin, että se oli tää kuolemisanimaatio. Kyllä se 2 taisi olla. Joo, siis homagehan se on, mut come on, maniakin oli pelkkää homagea kaikki, oho, ups. Homagea kaikki, mitä siinä oli, niin, ei, kyllä siinä tuli jominkin juttu myöhemmin, niin, sitähän tääkin yritti. Maniaa siis onnistui kaikki tämän paremmin, sitä en kiellä, vaikka tätä kehunkin, mut kun ilmeisesti saava tykkää vaan toisesta. Siellä on hyvällä tyylillä. Voi voi. En mä väitä kaporinkaan enempää. Se on päättänyt se vihaa tätä. Ei oo chanssi. Pointti on se, että on hyvä peli. Se on niinku mitä se on se viimeinen sana. Tästä ei puhuta, niin. Ei vaan. Ei sun tarvittais tykkää. Mä vaan en ymmärrä. No, Anni on punainen se sähköinen. Ja se rinksi meni sinne tonne. Tietenkin se meni sinne. No, kyllä tää face on uusi. Se alkoi oli vaan se homage vaihe. Oi, se on vieläkin sähkö. Oi, siellä se tuli AK, pitääkö noin saada siihen tärtty. Okay. Come on, tässä sun homing attack nyt, ei se. No ei, tää alkoo vaan kaupasta. No. Ringlaat, edes yksi, kiitos. Alright. Sitten varmaan odotellaan, että se ampuu nyt käsiään taas. Oh no.
Ah, se olikin tänne nukkaista. Haa, Ringula, Ringula. Ringula, Ringula. Tiput. Oh noin. Missäkään se on? Onko se ampunut? Ah, siellä. Pitääks tää nyt homingata käsiä? Joo. Pari kertaa. Noin. Pitääks sitten? Okei. Nyt me ottaa kisaan tuun sit kertoo kuin mennä. No niin, hyvä. Hyvä juttu, Pumppu. Voitakin se. Ei oo takas tulemissa sit voita. On mun sanonut, että lisäri on aika hyvin, niin kun kato. Mulla mitä mä jossain vaiheessa valitin, mulla oli parikymmentä niitä. Niin. Okei, mulla tuli jossain vaiheessa aika paljon tyhmiä kuolemia siinä. Oi, ups. Mut silti. On nyt silti uponnut. Uponnutkin. Oi vitsi, se nouski. Niinku nytkin. Kato, jos olisi Game Over. Kunnolla se olisi. Laittaa petosta nyt. Tiesi tekee, että mä olin valmiina hyppäämään, mutta selkeästi en ollut valmiina. Okei, yksi Ringula sieltä, noin. Ja nyt en mennä ihan hätäpäin, ettei taas ei nousta sieltä. Joku noin. Eihän tää päissää, mut päissää silti. Nyt mennään tänne asti, kun saapuna käydät. Okei, ei siis tuu tänne asti, okei. Eli miksi me ei vaan aina mene sinne. Ja nyt ei. Taas kiire toju, ei kolmottena. Ei koe, mutta onhan ahnenta. On se ampuu tän palluroitakin. Joka ei kyllä hirveen hyvä sihdillä. Itseasiassa mä sampuin sinne, missä mä olin äsken. Oi, oi, se tuli vielä takas. Juu, uusi rundi. Ringula. Jumalis, oi laserik. Paina laser-nappia! Ups. Mua halusin Ringula ensin, missä nyt on chance. Tee karate-nappia, siis sanotaan.
Laser kateus on listeriäs. Uppu, just niinku osui just siihen nurkkaan, missä se oli. Ei se mitä. Ja sit se tulee uuden rundilla. Ai, katso nyt siellä! Jaa. Mä oltin niinku toista rundia, kun viimeksi tuli. Taikka sit se oli kans ollut jossain nurkassa, mä en ollut tajunnut vaan. Nolla rinkulaa, nyt voi tulla kuolemat pian. Aika loppu, heräjäsa. Oh no. Laseri! Oi, ei osukka. Nyt, kuole, please, ei. Ei vielä tohonkaan, vitsi. Tän kolmannen ensin. Perällä. Mut mulla ei vissiin sitä pohja-aikaa, kun sehän lähtee, ei nollasta aikaa kuolemasta vaan. Vaan. No taimaltiin sen nollasen, mutta ei vissiin muuten. Mulla ei ihan hyvä pohja, et siellä. Perhana. Oisin kuollut tuolla viimeisen sekunnin. Sitten olisi ollut komea lopetus. No. MUN-asema. Just se. Munamarkkina-asema. Se muuttuu. Maailman nopein Sonic. En tiedä, onko tää on se just se maailman nopein niistä, mutta onhan tää vikkelä poika. Mulla on vaan hepapano. Oi oi, mitä mä teen? Lähin vaan menen. Sonic Speed. Neljä hittiä saa, kun tekee ton hemmetin dash tohon. Mä oon puhuin kahdesta vaan. Aika kuluu, joo. Mä kerran kuolin jo ajan loppumisen. Nyt en usko mitään tän tällä kertaa. Oi. Rinkula, please. Noin. En aikaa pelkää, mutta kyllä mä muuten voin kuolla. Laseri. Kun maapallo pyörii iloista taustalla, joo. Siellä se... Oi, nyt tota uutta. New shit! Apua! Okei, lattia vaan putoa ehkä. Aha. Vaan putoa. Mä ajattelin, että joku uusi face tulee, mut... Okei.
Jumala, mulla on oikein huolta game over tämän menon. Selväs pikeli, hyvä kauppareissu. No, se jumaliste ampu. Jätkä löi oikeesti. Ups, mä vahingos. Lähden liikkeelle siitä. No, yksi rings, se riittää. Rinkula. Ei vitsi, rinkula. Tuleeko sit se uusi face, mitä mä äsken tajunnut? Johonkin varmaan, joo. Niinku... Niinku, mitä hittoo? Niinku, pitääkö mun siinä vaiheessa hyppää sen, kun se laskutuu sen, sit hyppää sen päälle siihen. Mä ajattelin niinku, se kohta jää niinku, en mä tiedä, mitä mä ajattelin. Ehkä sit kun se juu hyppää siihen, niin se hyppää sen päälle tai jotain. Mä ajattelin, kun se laskeutuu sille, niin ehkä se jää niinku, kun se haluaa jättää itselle henki, niin se osa lattia jäi siihen. Ei. Nyt mennään sen, houkuttelee sen jonkin kohtaan tähtäimeen, mennään sen viedään ja sitten koittaa homminkä takia sen. Kai. Rinkula jostain sieltä. No, yksi rinkula jehe taas. Thank you.
Noin. Kunhan se lähti uudestaan lentää. Ei se lattia mennyt kokonaan rikki. Tai siis se menee kokonaan rikki, mutta niinku ei välittömästi. Et siinä on aika vissiin hypätä sitten kai. Toivotaan, kun se selvii. Ono, mun piti pyörähtää, mutta paniikki vaan hyppäsin rinkulla. Oh, menetin sen. Otan se takaisin. Mikä se tippui? Ei se meni yli. No. On tullut ihan alussa mä luulen, että on tosiaan ihan vaan kopupassa bossi, mutta ihan siisti bossi. Harmi kun musiikka on näin huono. Ei, mitä hittoa? Mun hommin katos. Niin lähtisikö liikkeelle vai? En tiedä. Hups. Vitsi, mun tulee oikein game over tässä pelissä. Voi ei. Niin ihan mitään sanoa ton bossibiisiin, kun tietää millainen timanttinen ost näissä Sonicissa muuten on niin. Joo. Oi, mistä tän taustalla on sen niinku Megaman... Niin, ei Megaman. Niinku Eggmanin... Sen ihan perus bossibiisi. Ei mikään final bossi, vaan niinku ihan se eka biisi. Se ti niin menikö se ihan eri? No? Bossi pisi ja suomaan päähän viikossa. Joo, siis sen takia mä pelannut Sonickeen, kun mä olin tässä työviikon aikana, mulla on suonut se päässä. Sen takia mä päätin pelata Sonic Maniaa ja nyt tätä. Mut se on, se jää pää soimaan. Mut siinä on muutenkin niin hyvä meno vaan, niin... Saatais niin eri fiiliksi tän bossi. Toi mitä mä teen? Se on pysäytty vielä. Pelkän 5 voimalla puskin läpi joo. Oh, mä ajattelin, mä kerkeän, että alitte mut, voi... No, mennään tänne.
Niin, tulisiko nyt? Nyt se face. Musiikan korvaa kuulee, jos jotain negatiivista palataan. Siis negatiivisesti joo, mutta... Mun mielestä mä oon yritänyt... Mihin se nyt menee? Okei, joo. Mut. Okei, se lähtee itse juokse pois, okei. Oli vähän tyhmä lopetus, mutta... Mun instakin lopetus, jos et huomaa mihin se tippuu perä. Ihan kiva. Siis, joo. Musiikki vähän pilastui pikaan bossin. Muuten se oli kiva bossi. Mä yritän olla vaan reilu. Reilu, kun mä puhun tästä. En mä halua hakemalla kentän negatiivista tai positiivista välttämättä. Mut joo siis... Niinku ihan... For real. Eihän tää mikään paras Sonickin ole. Mut siis... Hyvä peli. Mutta ei se lähtökohtaisesti missään vaiheessa ollutkaan paras Sonic-peli. Eli sen puoleen ei tullut pettymyksen. Kiitos tasoloikkaa peli. Mulla on se episode 2, niin mä en tiedä, että mä ihan suoraan putkeista pelaa. Tässä on niin special stage clubissa. Mä en tiedä, ne on varmaan remiksejä niinku aikamista zoneista. Täytyy katsotaanko se vielä. Tää oli kiva lepposa biisi. Tää kasino meistä. Mut jää kyllä silti vaimpien kasino niin kuin maailman sonejen musiikkien varjo siltikin. Mut kiva leppo se silti. Tää kyllä on ok. Puuttuu silti kyllä semmonen kunnon semmonen Megadrive-pauken noista. Semmonen soundi puuttuu. Vähän semmoista Megadrive-pieruun tonne noin, ai jättä. Ei mitään sanottavaa, mä oon peli aikana puolustella niin paljon. Ei mulla mitään hyviä loppusanoja ketäänkään. Kyllä tää pelaamisen arvoinen on. Sega. Try again, ei kerätty mitään emeraldeja, enkä kerääkään. Jos mä en tehnyt sitä mania, niin sori Nelun, en mä tee sulla. Collect all chaos emeraldeja. Ei, mä just sanoin, että ei. All stages cleared. Katsotaan vielä se special zone juttu. Tossa on joku score, ilmeisesti mä oon täällä pelannut jo. Ah niin nää, okei, niin nää unlockaa nää tänne, okei.
Mä luulen, että tää joku imee niinku hard monesoreen, niinku New Super Mario Bros. Tyyli. Ai niin nyt on tää Motion, mä en tiedä miksi ei toteutu mun tatti, mä vaihdin jossain vaiheessa ne Motion, niinku mä halusin testaa, että mut sit ei tullu ikinä, vasta, kun mä mukasin näin. Oh no. Kyllä mä täysin unohdin, että Pleikari 3 siis on joku hemmetin Motion ohjaus tässä näin. Mikään peli ei käytetä ikinä. Oh no. Niin, tää on paljon parempi pelattava nuoli, mutta tää on silti ihan hauska gimmikki. Mutta jos niinku hyvin haluaa pelata, niin ei kannata käyttää. One up! Aivan tää voi, jos välttämättä haluan grindaa lisää reissä, jos on kerännyt emeraldia. Okei, noin pitäis vissiin unlockailla sitten hyppimällä niihin rinkuloihin, mutta nee. Pääs! Kuittekame. Hätä mä pleikkari valikoima. Mä varmaan sen episode 2. En jättää heti putkeen, mutta jos mä jaksan, niin voisi ehkä jopa tänään jossain kohtaa. So. Siellä on episode 2. Muuttelua. Mä en oo pleikkari tosiaan hirveä. Mä Zorkki on peli, mitä mä pelaan, tai no Black Ops siis. Mitä mä oon striimannut ennen pleikkari 3. Muuten en oo oikein pleikkari 3 striimannutkaan. Tai siis Bionic Commando. Tää oli mun eka peli, minkä mä niinku halusin pelata. Siis kun mä ostin pleikkari 3, niin mun mukaan tuli toi Black Ops. Ja eihän se mua kiinnostanut, mutta kyllä Zorkki lisää ollenkaan. Siis mä ostin saman tien vaan tän. Tää oli kiva peli. Ja kakkosen myös. Mä en tiedä pelaatko mä edes näitä kokonaan. Mä olin ihan kivoja silti. Mä olin silti kivoja pelejä. Mun ensikoskus God of War. Tää demo ainakin oli pelkkää Button Smash. En oikein välittänyt. Mä oon nähnyt sitä joku striimun ykkös ja kakkos. Niin ne on vaikuttu nää hyviltä. Niin se on ollut vähän puzzle-elementti sen muuta. Pitäis joskus tsekkaa se tääkin sarja paremmin. Mut tää demo. Tää on niinku aina se mitä mä oon pelannut tästä sarjasta. Pelkkää Puttosmässiin, nope. Puolestaan tää oli muistaakseni hauska kans, joku FPS. 2011 on joskus ladannut näitä. Mä oon laitan paljon demoja, mä en edes pelannut kaikkia demoja mitä on täällä on, mutta joskus aikoinaan. Tää oli muistaakseni ihan hauska peli. Flower, voi joku, siinä on melkoinen taidepläjäys. Ridge Racer 7. NHL 11 demo. Tää varmaan oli joku tyyli ryyppiiltä, että hei, pelataan jotain ja on sulle enääri. Ei. No, laitetaan demo. En yhtään yllättäisi joku semmonen keissi ollut. Resistance, en ottanut pelaajas. Ui, tää on varmaan yks meidän eniten pelattu Pleikari 3 pelejä. Tää on hauska. Tää on se alkuperäinen Arcade Dragon Slayer. Ja muistan kun joskus kaveri luona, silloin oli siinä pienessä semmonen opiskelija solu, niin se oli sinne setupannut ton semmosen heittimen ja ison screenin, ja sillä pelattiin Dragon Slayer, se oli upeen näköistä. Puolestaan taisi olla Painkillerin tekelle, kun Epic Games osti sen. Okei. Siinä oli muistakin, tai hauska, mä en muista sit oikein silleen mitään, mä muistan, että mulla oli hauska. Modern Warfare en oo koskenutkaan. Fat Prince, tää oli ihan hauska kans. Ui, mä tulin toisen, oi nice, hieno pumppu. Mä kun sanoin, että ei oo takas tulemissa, jos et voita koo paskaa, mutta kyllä toi kakkos sielläkin ihan hyvää. Fat Prince on hauska. Tää pitäis homma kokonaisena. Joskus.
Tuo demo oli hauska. Moon Diver, en muista yhtään. Ras and Attack, Expatriot. En kyllä muista tämänkään pelannut, niin ainakaan, mutta mä oon taas ladunut vaan demoja. Mortal Kombat demo. Mulla oli tää se koko peli, mut... Tässä oli joku syy, miksi meidän piti laittaa tää demo. Kun ei ollut mukaan, se levy oli tyyli lainas jossain tai jotain, sitten joku halus pelaa Mortal Kombatti. Tää oli... Tätä Mortal Kombatti tuli, tää oli 9 vissi, eikö se ollut? Niin, mut sillä ei ollut vaan numeroitun nimessä, niin tää tuli pelattu paljon. Ja paras PlayStation 3 peli, hands down. Tai paras PlayStation 3 peli. Mikä ei ole lähelläkään tää. Mikään muu. Ja mä en edes oo mikään niinku beat'em up-tien fani. Niin tää on silti paras PlayStation 3 peli. People Can Fly tuotti kyllä tasokasta räiskettä. Okei. Okay. Ei yhtään osumaan tullut, enkä käynyt ulkona radalta kertaakaan. Okei, okay, nice. GG pumppu. Tää pitäis joskus striima. Wipeout. Onks tää koko peli? Miks mulla on koko peli sit? Ja mä kuitenkin muista pelaan tätä, kun ei lue mitään demoa missä. Oliko tää joku ilmaispeli? Joskus. En tiedä. En mä kyllä aika muista ostaneeni tämmöstä. Street of Rage. Burnout Paradise. Tuskaan ei lue mitään demoa missä. Ok. Ratchet & Clank. Tää oli jotain ilmaispelejä, kun toi PSN oli alhaalla kuukauden joku ihmehakkerisku takia. Tää oli joku ilmaispeli, minkä sä et sai. Ja tää taisi olla kans. Tätäkin mä haluun pelaa, mutta se ei keske. Sitten on Sonic 1, Sonic 2, Sonic Adventure, Sonic 4 taas, moi. Uncharted 3 beta. Mikä tää oli? Tai siis kun mä tein mikä Uncharted on, mutta... Oliko tää joku muut pelejä beta? En tiedä, en osaa sanoa. Third Strike. Online Edition Trial. Tää oli ihan hauska. Tästä taisi olla vaikka yli 2 hahmoa pelattuna tässä trialissa, mutta ihan hauska. Limbo, trial. En tämän tällä trialilla, mä oon pelannut kuin Limbo jälkikäteen, mutta en kuin trialia en kylläkin pelannut. Perfect 3, aupempeta, joo. Tätä mä jopa pelasin, mä en ikinä pelannut tätä räiskin, mutta tätä mä tää beta, en mä koko, ei tää vakuuttanut koko peli ostoon, mutta, mutta. Beta mä pelasin mun kaverin kanssa. Ui, ja siis, mä en tiedä, tuliks tää joku NR mukana vai mistä tää ilmestyi mun pleikkarilla, mut musta on se oli NR mukana. Tässä mä tykkäsin. Kaikki on osaa pelaa niinku perus NR, mä olin silleen, ei kun pelataan, mulla on tää meidän parempi peli. Tää oli hauska, tää oli niinku arcade, no arcade nimessäkin on, mutta tää oli hauska lätkäpeli. Mut kaikki on osaa pelaa NR. Tää oli paljon parempi. Sonic CD, hyvä Sonicki. Scary Girl. Taisin lataa, koska tykkäsin Arte, mitä en ole kyllä varmaan pelannu. Ja Sonic 4.2. Arcade Collection. Tää taisi olla kans vaan, nyt siellä pelattiin sitä 9 paljon, niin haluttiin testaa näitäkin, että millä on tullut pleikkarilla. Sitten me siirtyin takas 9. Metal Gear Rising Revengeance demo. En oo varmaan tääkään demo pelannut, latailut taas. Retro Rampage demo. Unfinished Swan demo trial, eri asia. Dead Space 3 demo. Spelunki demo. Snowy Treasure Hunt. Tässä on mulla mitään haavistu, mutta tämäkin on trial, joo, mutta siinä niinku mikä tää on, mutta voi kuvat näyttää siistä, että maailman söpö joku jääkaruko. Toi jo, täytyy tääkin testaa ja tsekkaa joskus tarkemmin. Puppeter demo. Ei mitään, joku Ip ja Op demo. Saints Row 4 Inauguration Station. Okei. Okay. En tiedä mikä, onks tääkin joku trial juttu vai mikä tää. Ja Mars Wars Log. 2015, niinkin 2015. Mä oon niinku 2015 käynnistänyt tää. Vielä, okei, okay, no 2011 oli vanhimmat ja 2015. En mä kyllä näitä pelannut, mutta mä oon kyllä ladannut näitä 2015 näköjään. Ja 2014 mä oon käynnistänyt, 2003 mä oon niinku kerran vuodesta käynnistänyt ja latannut demoja, sit mä enikin pelannut niitä. Voi joku. Ollu varmaan viljellä. Mitäs muuta? Täällä on joku minis, mä en siis mitään, tiedä mitä nää on. 5-in-1 arcade hits. Tää on pasianssi, voi joku. 8-ball pool, voi joku. Tetraroid. One epic game. Super Thunderbird, kiitoksia hostista. Moro vaan soppeli. Mitä sä pelaat?
Täältä just mentiin nelosen episode 1 lävitte. Mensin lopetella ja pelasin episode 2 myöhemmin. Selailin vaan mitä kaikkea mulla oli täällä. Pleikkari 3 löytyy muuta. Pinobeta, ai vitsi. Ai vitsi, muuten mä näinkin jo aikaisemmin. Mä olin sieltä, jee, mä halusin nähdä ton Saperin pelaamana, mutta ehtisit jo lopettaa. Pinobe, mites meni? Se on aika, se aika kun demoja pelattiin, eikä vaan otettu oman pelikirjastoon. Joo, no siis, en mä tiedä, suurin osa näistä demoista on kuin semmosia, mitä mä en oo pelannut. Joo, siis demolevyt, joo, niin sitä meinaat, joo, niin tuli pelattu paljon Pleikkari 1:lle tommottiin. Mut nää tuli vaan selattu, kun ei ollut muut pelattavaa, niin selattiin vaan PSN kauppaa, katsottiin, millä peleillä on demo. Se oli maailman siisteintä. Mutta ei tullu pelattu kuitenkaan. Siinä on vielä parempia loppuja jäljellä. Okei, meni lävittää. Okei, nice. GG. Mulla tähän Rayman 1:nkin. Huijuku. Sitten täällä on PSP-peli, kun mä latasin tää joskus. Mä en tajunnut, että tää oli joku PSP-juttu. Tai varmaan 2011 on varmaan tää ensimmäisenä se, mitä mä latasin PSN Storesta. Sitten mä latasin, että tajunnut sit vasta, että tää oli PSP-peli. Ei mulla PSP-tä. Mut ehkä joskus. Ehkä joskus mä haluan PSP, niin mulla on PSP-keppi valmiilta. Paras kontentti on sitä digipelejä, joo. Joo. Ei tää loppujen lopuksi niin paljon ollut. Mitä tässä lukee? 43 titlejä. Ei tää loppujen lopuksi niin paljon tavaraa ollut. On joku PS3 demostriimi. Ei ole ehkä ihan sama painoarvo kuin demolevyllä, mutta... Sonic 4 episodi, se oli ihan hyvä. Siis. Mä nyt kuulostan niin broken recordi, kun mä oon puolustellut sen pari tuntia kaikki haukkuista aina. Se oli ihan hyvä. Okei, ehkä lähempänä. Mutta siis joo, se oli... Se saa paljon enemmän paskaa niskaan, kun sä ansaitse. Ja Gabori, nyt mä tiedän, sä et vihaa mitään mut niin paljon, mutta... Ei mitenkään erityisen muistettava. Niin. Olen Saperin kanssa erittäin saman linjalla. Mut siis ok peli. Ei siinä niinku... Se oli Sonic-peli. Oi, mutta toi täytyy jossain vaiheessa. Mä en nyt ihan heti perään jaksa putkeen. Episode vähän parempi. Kaksi vähän parempi. Karakurkka. Joo. Oliko tässä sen Tailsin kai jotain juttu? Mä muistin, että Tailsin oli jotain ihme juttuja, mitä se pystyy tyyli tekemään jotain osuuksia sen kanssa ja lentämään tai jotain. Ja sit kuulin nämä molemmat, niin oli joku Metal Sonic juttu kans kai. Ei kyllä ansaitse Sonic 4 nimeä. Ansaitse. No jos tää olis New Sonic Brothers, niin olisiko tää parempi? Täsmälleen sama peli muuten. Tuntuu, että suurin kuin sen nimi. No siis... Joo, kietämättä. Kun aika moni just... No Gaborakin on paljon just vähän haukunut sen perusta, kun sitä, se vertaa liikaa sen vanhaan. Ne vanhat on paljon parempi, sitä mä en kiellä. Missään vaiheessa. Et joo, ehkä toi nimi on se, mikä isoin painolasti. Joo, kyllä mä sen tajun, joo. Ei tää huono, ei missään nimessä. Single player, multiplayer, help options. En mä kohan nyt halua aloittaa, koska mä haluan aloittaa sitä ihan omassa. Mun mielestä se oli joku Metal-episodi, jos oli molemmat episodit. Ja kolmas episode, mitä ikinä ei tullutkaan, niin voi juttu. Mutta ne vasta siellä julkaista nyt vasta, kun Sonic Mania on huipussa, niin läpäällä heittää joku Sonic Mania, joku Sonic, uusi moori se Encore lisäksi vielä sinne, että Sonic 4 episode 3. Voi joku April Fools, mutta olisi oikein. Metal on tuolla kakkosepäden sisällä, joo, se tuli juu, kyllä. Tämä on kyllä vähän paremmin kuin episode 1, okei. Joo, täytyy katsoa. Jos mä jopa tänään jaksan myöhemmin, niin voisi tsekkaa, mutta... Ei tää jää heti putkeen, vittu. Mun täytyy nyt, kun toi Pleikkari 3 on kiinni kerrankin. Jos mä nyt se irrotan tosta, niin mä ikinä saan sitä uudestaan kiinni ton kaapparin. Täytyy nyt pelaa saman tein kun saat. Ai vaan täytyy se kohta piinakkeri, minkä sä et joskus pelaa, vaikka mitä muutakin. Hohoho. Ei tässä hosti joonisuutta.
Oi, oi, oi. Mennään katsoa Tsuhnan saariseikkailu. Mä en oo nähnytkään Tsuhnan saart. No, kyllä mä sen kävin sen saaren vissiin. Kävinkö? Kyllä mä mielestäni kävin. Kävinkö? Mä pääsin vaan Tsuhnan vaan mun saaren. Mutta ihan sama, mennään meidän Tsuhnan saaren katselemaan nyt. Siellä on Animal Crossingia. Pitäis itekin jaksaa sitä pelaa, mutta en mä jaksa. Tällä on mieluummin Sonic 4. Sonicin innoittamaan voin alkaa työstämään omaa OC-tani Tonic the Edgebogia. Oi vitsi. Kuulostaa hyvältä. Oi joku. Joo, mennään Tsuhnan saarelle. Oi joo, kalja, älä lennä. Ei lentänyt. Noniin, jes, moi.